Seuraava teema. Yksityiset yritykset voisivat tuottaa nykyistä enemmän palveluja kuin elinaloitassa. Täysin samaa mieltä, että meidän ei pitäisi pelätä sitä niin sanottua yksityistämistä, että se tuntuu olevan sellainen punainen vaate hyvin monelle käsitteenäkin, mutta sellaisilla aloilla ja sellaisissa palveluissa, joissa vapaa kilpailu on mahdollista synnyttää, niin se pitäisi ilman muuta synnyttää. Eli esimerkiksi terveyspalvelut. On paljon mittauksia siitä, että yksityinen terveyspuoli tai yksityiset terveyspalvelut toimii tehokkaammin kuin julkinen puoli, eli pystytään tarjoamaan laadukkaampaa palvelua edullisemmin. Niin silloin kun se on mahdollista, niin ilman muuta pitäisi sallia se, että ihmiset käyttäisivät näitä palveluita enemmän. Ja jos me halutaan säilyttää julkinen rahoitus sille, niin se on ilman muuta mahdollista toteuttaa myös. Eli esimerkiksi palvelusetelit on mun mielestä hyvä keino siihen, että ihmisille annetaan julkinen rahoitus heidän tarvitsemilleen palveluille, mutta he voivat itse valita sen palvelun tuottajan. Ja se on ainoa tapa myös pitää sitten se kilpailu tarpeeksi tehokkaana, koska mun mielestä pahin tapa yksityistä on se, että siirretään julkinen monopoli yksityiseksi monopoliksi, jolloin käytännössä vain joku virkamies päättää, että nyt tämä taho A tuottaa tämän palvelun, kun ennen tuotettiin se itse, ja sitten heillä on vapaat kädet sitten rahastaa ja tehdä minkä tahansa palvelua kun haluavat. Ja se pitäisi jokainen kuluttajakokemus, jokainen palvelu kilpailusta, ja se on ainoa tapa tehdä siten, että jokainen kansalainen saa itse päättää. Nämä on tuttuja asioita varmasti kokoomuksen susta. Joo. Tässä on ehkä vähän tällaista turhaa naiviakin aatteellisuutta. Jos katsoo mitä konkreettisesti tapahtuu, niin parhaiten mä tunnen tämän Yleisradion, mutta sitä käyttänyt koskaan Yle Areenalta elävää arkistoa. Areena on hyvä. Sen tekeminen maksoi vuositasolla 15 miljoonaa, kun yleläiset sen teki. Nämä yksityiset siis, käytännössä Maikkari, Alma, Sanomat yritti sitä samaa tehdä. Tosi 5 vuotta aikaisemmin, mutta se tekniikka oli jo silloin. Niillä meni vuositasolla 200-300 miljoonaa euroa Kankkulan kaivoon, ne ei saanut aikaiseksi. Ei voi sanoa, että yksityinen on tehokkaampaa kuin julkinen, koska kysymys on sitten ihmisistä, miten hyvin se on johdettu. Nyt tässä yksityistämisessä on tullut sellainen ongelma, että kun on tullut näitä yksityisiä yrityksiä, niin nehän saa sen markkinan tekemällä aika halpoja tarjouksia. Sitten kun ne saa sen ja se ajetaan julkiselta alas, niin aika nopeasti ne konsolidoituu, siis liittyy toisiinsa ja niitä myydään eteenpäin. Jolloin meillä on monella alueella käynyt niin, että siellä on uusi ulkomaisten omistama käytännön monopoli. Ja siinä vaiheessa, kun se monopoli heiluu siellä, niin sitten se rupeaa sanelemaan hintaa. Ja näyttää siltä, että tämä suomalainen markkina on niin pieni, ja sitten on tämä laki julkisista hankinnoista ja sitten tietty ostajaosaamisen puute kunnissa. Et me ollaan tilanteessa, jossa tämä yksityistäminen on johtanut itse asiassa tehottomuuteen ja ylihinnoitteluun. Ja sen takia mä suhtautuisin tosi varovasti tällaisiin niin kuin aatteellisiin lipuheilutteluun ja lähtisin siitä, että katsotaan niin kuin tapauskohtaisesti ennen kaikkea, että miten me saadaan julkinen toimimaan tehokkaammin. Koska kyllähän jokainen julkisella, siis valtiolla töissä ollut tietää, että siinä on kuitenkin se into mukana, että tekee työtä, jolla on tarkoitus. Tuosta terveyspalveluista mä sanoisin sen verran, että kun sä itse viittasit siihen, että te saitte Ylessä jotain halvemmalla aikaiseksi, ja mun pitää sanoa, että Areena on helkkarin hyvä, että siitä respektiä kyllä. Mutta näistä terveyspalveluista, niin jos vertaa julkisen sektorin... Siis ihan suora kysymys, että onko julkinen aina tehottomampaa kuin yksityinen? No ei tietenkään. Siis esimerkiksi jos valataan vapaa kilpailu, niin silloin voi julkinen sektori olla yhtenä palveluntuottajana myös, ja todennäköisesti sielläkin tehostuu toiminta hyvin merkittävästi. Et esimerkiksi mä olisin tähän terveyspalveluun sen verran hyvä esimerkki mielessä, on esimerkiksi sähköinen ajanvaraus. Se on yksityisillä lääkäriasemilla käytössä jo vuosia, mutta julkinen sektori ei pysty siihen vieläkään. Jos sä haluat terveyskeskukselta ajan, niin sä soitat sinne ja odotat vartin, ja tietyt puhelinajat vielä kaiken lisäksi pitää huomioida. Se ei vaan toimi, ja sitten se, että jos haluat ajan vaikka töiden jälkeen, niin sekään ei ole mahdollista. Että kyllä meidän erikoissairaanhoito toimii hyvin, mutta just tänne niin perusterveydenhuolto, niin siellä on hyvin paljon tehostamista. Ja se, että on niin paljon tutkimuksia siitä, että kuinka paljon just, kunnallisessa terveydenhuollossa käytetään aikaa pelkästään eri järjestelmien kanssa tappelemiseen. Saattaa olla 15 eri järjestelmää, siis mitä lääkäri joutuu käyttämään. Lääkäri joutuu käyttämään kallista työaikaa siihen, että se odottaa, kun joku ohjelma boottaa, niin kyllä se on vaan niin kuin käsittämätöntä.